niin. Siinä on sitten seuraavaa pakettia. Seuraavaa pakettia tarjolla. Onko tää tuttu logo kenellekään? Tää on vähän tiellä. Tää taitaa olla, kuulkaa, se Emp-yhtiön paketti. Mä vähän avitin tätä ja katsotaan, mitä tää tulee. Tää oli tosiaan ilman postikuluja. Ilman postikuluja, niin tuli sit hommattua vähän niinku joululahjaksi eräälle onnekkaalle. Tämmönen Iron Man T-paita. En mä viitti ottaa tätä nyt täältä kelmuista pois. Se on tosiaan tämmönen animaatio T-paita. Mun mielestä ihan jees. Nyt mä en toivo kuin yhtä asiaa. Että tässä oikeasti lukee Iron Man tai edes jotain siinä liittyvää. Ei mulla muuta. Kiitos kun katsoit. Moi moi.